No niin, täällä ollaan. Morjesta vaan urheiluluokka. Mun nimi on Syrjälän Teemu ja ystäväni on vanha luokkatoverini Markus. Lähetti kysymyksiä, mitä te olitte laittaneet mulle. Mä ajattelin, että mä käyn pienen hetken tässä näitä kysymyksiä läpi, mitä teillä on tullut. Ensinnäkin todella mukavaa, että meikäläisen ajatukset kiinnostaa. Ja ihan lyhyesti, jos kerron itsestäni, niin itse on ollut tosi kiinnostunut siitä, että mitä me pystytään tällä ihmiskeholla tekemään, ennen kaikkea liikkeen avulla. Ja tosiaan Markuksen kanssa ollaan tuolla urheiluopistossa aikanaan opiskeltu. Ja itsellä on ollut liike kyllä hyvin vahvasti mukana ja se on vähän muuttunut tässä vuosien varrella. Että joskus se on ollut tosi silleen keskittynyt siihen, että kuin hyvä mä oon ja pärjäänkö. Ja nyt ehkä tulee enemmän se terveyskärki edellä, että miten sillä voi vaikuttaa omaan jaksamiseen, omaan hyvinvointiin, oman mielentoimintaan ja jopa niinkin pitkälle, että yleensäkin onnelliseen elämään. Niin, että voisiko sitä liikuntaa ja ennen kaikkea liikettä, mä tykkään käyttää sanaa liike enemmän kuin liikunta, niin voisiko sitä käyttää silleen järkevästi hyödyksi, että se oikeasti tukisi meidän elämään. Mä lähden tässä näitä teen kysymyksiä vähän purkamaan, mitä on tullut, ja jos tämä herättää vielä lisäkysymyksiä, niin pistä ihmeessä tulemaan. Olisi mukava kuulla, että oliko näistä loppupeleissä mitään hyötyä. Mutta ensimmäinen kysymys on sellainen, että mikä on mun paras muistosi liikunnan ympäriltä? Ja tämä on kyllä niin iso kysymys, että vaikea lähteä poimimaan mitään yhtä tiettyä. Mutta jos mä katson semmoisia teemoja, mä yleensä tykkään tässä ajassa vähän enemmänkin kuin että keskittyä yhteen asiaan ja ottaa vähän sitä tavallaan taaksepäin sitä zoomia ja miettiä kokonaisuutta enemmän. Mulla itsellä on aika pitkä liikehistoria kaikenlaisissa lajeissa. Jos miettii, että mitkä on niitä parhaimpia hetkiä, niin se voi oikeastaan tiivistää ehkä parin kolmeen asiaan. Ensinnäkin se, että siinä on hyviä ystäviä ympärillä. Ja se hyvät ystävät ei aina tarkoita, että siellä on parhaat kaverit, mutta semmoisia hyviä ystäviä, joiden kanssa on mukavaa, joiden kanssa on kannustavaa tehdä jotain. Ja mieluusti ehkä semmoinenkin myös kulma, että siinä on tietynlainen haaste myös, että me ollaan vahvasti läsnä yhdessä siinä hetkessä, mitä ikinä tehdään. On se sitten koripallon pelaaminen, tanssi, on se sitten laskettelu. Ja se, että meillä on monta ihmistä, on se yksi tai kaksi tai sitten isompi porukka, joka on keskittynyt yhteen asiaan, niin se on kyllä ihan super inspiroivaa. Ja jotenkin itse tykkään aina semmoisista porukoista ja ystävissä, missä oikeasti tykätään siitä liikkumisesta, mitä tehdään. Mulle ei aina välttämättä kiinnosta se, että kuka on paras missäkin lajissa, mutta jos joku on tosi fiiliksissään, kun se vaikka pelaa koripalloa, niin siinä on mukava olla mukana myös itse. Eli ne parhaat muistot liittyy hyvin vahvasti siihen, että siinä on ystäviä, jotka on keskittyneitä siihen samaan asiaan. Ja toinen teema, mikä siellä mulla nousee tosi usein, on tämmöinen tietynlainen flow-tila. Ja flow-sanana on varmasti alkaa olemaan monille tuttu, mutta mä kuvaisin sitä flow-tilaa silleen, että sulla häviää tietyllä tavalla ajan käsitys, sä oot ihan siinä täysin tekemisessä, sä et mieti mitään, sä oot ihan täysin uppoutunut siihen, että meneekö se pallo sinne koriin, tai miten sä tässä heilut, kun sä tanssit, tai jos sä pelaat salibändiä, niin mitä siellä kentällä tapahtuu, ja sä oot ihan täysin läsnä siinä, mitä tapahtuu. Ja se on ihan mahtavaa, ja itse jotenkin nuorena poikana luulin, että se on kaikille itsestäänselvä tila, että me ollaan tämmöisessä flow-tilassa. Se ei tietenkään välttämättä ole ihan näin, että jos sulla on itsellä ollut tämmöisiä kokemisia liikkumisen suhteen, kun sä oot tekemässä jotain, aika häviää, millään muulla ei ole merkitystä kuin sillä, että mitä siinä hetkessä tapahtuu, niin se on aika lähellä sitä flow-tilaa. Eli nämä kaksi on mulle semmoista aika tosi tärkeää tekijää, mitkä on ollut, kun kysytään sitä, että mikä on se paras muisto siellä liikunnan suhteen, eli flow-tila, semmoinen hyvin läsnä oleva tila ja inspiroivat ihmiset siinä ympärillä, jotka on keskittynyt siihen samaan asiaan. Ne kaksi teemaa on mulle kaikista tärkeintä. Ja toinen kysymys liittyy sitten meikäläisen tanssihistorioon, eli miten mä oon päätynyt breakdancin, eli breakin, eli breikkauksen pariin nuorena poikana, niin mä itse olen 82 syntynyt, eli todennäköisesti vähän vanhemmat kuin siellä urheiluluokan oppilaat, niin jos mennään vähän taaksepäin 90-luvulle, niin silloin ei ollut internetiä, niin tai ehkä oli, mutta se ei ollut vielä silleen samalla tavalla ihmisten saatavilla, mitä se on nykyisin. Ei ollut YouTubea, ei ollut Facebookia, ei ollut Instagramia ja sun muita, niin
Niin silloin aika vahvasti musiikkivideot ja tämmöiset määritti sitä maailmaa, sitä kulttuurillista maisemaa ehkä, mitä pop-maailma varsinkin on antanut, niin me nähtiin aikoinaan semmoinen musiikkivideo, ja me ei oltu nähty ikinä, kun ihmiset breikkaa, ja me oltiin aivan silleen, että mitä ihmettä tässä tapahtuu, ja se oli tosi inspiroivaa, ja mulle se oli jotenkin, nyt kun sitä ajattelee vähän 20 vuotta myöhemmin, niin se oli jotenkin niin vapaan näköistä. Ne ihmiset oli vapaata tekemään omalla keholla melkein mitä ne halusi. Mua kiehtoi se vapaus ja se kiehtoi ennen kaikkea nuorena poikana myös se aggressiivisuus tietyllä tavalla. Se voima, se tuli mikä siinä oli sinne liikkeen muodossa ja se oli kyllä tosi inspiroiva ja sitä kautta päädyttiin sitten breikin pariin ja lähdettiin sitä Kuusamossa aikoinaan työstään. Ja se on ollut hieno matka, mikä on tuonut kyllä aika paljon tälle omalle polulle ja nyt jos joku muu siellä on tanssin parissa, niin se on aika hyvä työkalu myös oman itsensä tutkimiseen. Nyt jos sä mietit, niin tanssi ei ole meille suomalaisille välttämättä semmoinen ihan helpoin asia. Monilla meillä ehkä tulee vähän jännitystä, tulee vähän, että miltähän tämä näyttää, mitä muut ajattelee. Ja mä oon itse kokenut sen, että tanssi on tosi mahtava työkalu siihen, että sillä voi vähän tarkastella myös sitä sisäistä maailmaa. Se voi kuulostaa vielä siltä, että se ei välttämättä kiinnosta, ehkä kiinnostaakin, mutta itsellä se ei vielä nuorena poikana niinkään kiinnostanut. Mulla kiinnosti se, että miten hyvä mä oon, miten mä pääsen näyttämään muille, että miten hyvä mä oon, miten mä voitan kilpailu ja miten mä oon parempi kuin mun ystävä. Eli ehkä vähän tämmöiset motiivit nuorena sitten ajoi sitä tanssia eteenpäin. Mutta sitten vuosia kun on mennyt, niin se on muuttunut hyvin vahvasti. Nykyisin se on mulle enemmänkin itsensä ilmaisemisen työkalu, enemmänkin semmoinen, että mukava vaan fiilistellä musiikkia ja rytmiä ja pikkusen heiluttaa päätä ja sormia siinä samassa, niin hyvin erilainen merkitys. Ja yksi semmoinen iso teema, mikä myös oli seuraava kysymys, niin liittyi ravintoon, että minkälainen suhtautuminen mulla on ravintoon, niin hyvin samanlainen tarina, että se on tässä vuosien varrella muuttunut kyllä hyvinkin vahvasti se suhtautuminen. Nuorena poikana sillä ei ollut mitään väliä, mitä söi. Syötiin pizzaa, veettiin roskaruokaa sun muuta. Ehkä tuli vähän joskus juhlittuakin, en kyllä myönnä sitä näin, mutta tuli vähän elettyä sillä tavalla, että se ei ollut niin justiinsa. Enemmänkin se kiinnosti se liikkuminen ja kaverit ja hyvä fiilis. Mutta sitten jossain vaiheessa, itse asiassa 2003, kun mun oma isä kuoli, niin silloin mä alkoin vähän enemmän miettimään sitä, että mikä on sen ravinnon vaikutus sinne terveyteen ja hyvinvointiin. Ja mä alkoin opiskelemaan siitä hetkestä lähtien vähän sitä, että miten se ruokavalio vaikuttaa meidän terveyteen. Ja musta tuli aika ehdoton kaveri. Mä olin semmonen, että mä ajattelin, että mitä terveellisemmin mä syön, niin sitä paremmin mä voin. Ja mitä enemmän meni vuosia, niin sitä enemmän mulle tuli tietyllä tavalla ehdottomuuksia siihen, että mitä mä pystyn syömään. Ja se ei tuonut mulle loppupeleissä hirveän hyvää oloa, ei tuonut hyvinvointia, se vähän eristi mua ystävistä. Ja ymmärsin jossain vaiheessa, että tämä ei ole oikeasti terveellistä. Tietyllä tavalla mä suhtauduin ruokavalioon aika fanaattisesti ja ehkä jollain tavalla vähän myös epäterveellisesti. Ja tämä on semmoinen ilmiö, mitä mä näen aika monella, että se ruokavalio kiinnostaa niin paljon, että halutaan tehdä ihan mahdottoman täydellisesti sitä ruokavaliota. Ja unohdetaan loppupeleissä, että mitä se ruokavalio itse asiassa on. Se pitäisi olla hyvää oloa tuovaa, se pitäisi olla ihmisiä yhdistävä asia. Se pitäisi olla semmoinen, mistä me oikeasti nautitaan. Ei semmoinen, missä me taistellaan ja lasketaan ja kiristellään ja tämmöisiä juttuja. Ja se oman suhtautuminen on tässä, anteeksi, vuosien varrella tosiaan sitten vähän muuttunut. Nyt se on erittäin paljon rennompaa, lepposempaa. Mutta silti pyrin tiettyjä perusasioita noudattaa. Niin kuin semmoista, että pyrkiä syömään mahdollisimman puhasta ruokaa. Panostaa siihen, että söisin riittävästi laadukasta ruokaa, koska mäkin liikun ja tietyllä tavalla teen paljon asioita. Niin haluan, että kuitenkin mulla on sitä jaksamista, mulla on energiaa. Ja olen huomannut tässä vuosien varrella, että jos sitten syö enemmän semmoista keinotekoisempaa ruokaa, niin kuin esimerkiksi mitä tuolta kaupoista monesti löytyy, siellä on ehkä pitkälle prosessoituja tuotteita, siellä on ehkä sipsiä, karkkia, limsaa, energiajuomia, niin ne ei tuo loppupeleissä hirveän pitkässä juoksussa sitä hyvää oloa. Eli tämä kuulostaa ehkä tosi tylsältä, mutta pyrin syömään perusterveellisiä ruokia, hyviä rasvoja, hyviä proteiineja, paljon kasviksia, paljon marjoja, paljon hapatettuja juttuja, eli justiinsa vaikka hapankaalia sun muita, mitkä ei nuorena ollut ehkä sitä lemppariruokaa, mutta nyt on ymmärtänyt sen, että ruokavaliolla on tosi iso vaikutus esimerkiksi meidän suolistoon
ja suolistolla on suora vaikutus siihen, että miten skarppina me ollaan, miten aivot toimii, miten me päästään palautumaan, minkälaiset tulehdustasot meidän kehossa on. Tosi monisyinen juttu. Eli syö puhasta, terveellistä ruokaa, ja jos et vielä tiedä, mitä se on, niin pyri semmoiseen ajatukseen, että sä voit miettiä aina sen ruoan kohdalla, että kasvaako tämä tuolla metässä. Jos sä meet tuonne kauppaan ja sä otat jonkun Pringles-purkin sieltä, niin sä voit miettiä, että kasvaako tuolla metässä Pringles-puita. Todennäköisesti siellä ei kasvata, en tiedä missä metsässä sinä liikut, mutta ainakaan täällä meidän metsissä ei niitä Pringles-puita hirveästi näy. Mutta sitten jos sä meet kalan kohdalla, niin okei, kala ehkä löytyy sieltä. Okei, täällä on tämmöisiä kasviksia, näitä ehkä voisi löytyä. Porkkana voisi olla semmoinen aika hyvä. Tosi perusjuttu, ja mä luulen, että perusymmärryksellä pääsee tosi pitkälle. Ja mä itse suosin tämmöistä 80-20 ajatusta enemmänkin, että syön 80% silleen hyvin terveellisesti, ja sitten se 20, ehkä mun tapauksessa lähemmäs 10 menee kuitenkin se, että 10% on sitten, että vähän rennommin syödään, otetaan vähän mitä sattuu, ja ehkä nautitaan ja herkutellaan sunnuntaipäivän isänpäivä kakuista sun muita, mitä saattaa tulla. Mutta missään nimessä ne ei ole semmoisia päivittäisiä asioita. Keskity niihin, että sulla on hyvä fiilis. Ja muutama semmoinen juttu, mitä mä itse kysyn, että A, tuoko tää ruoka mulle energiaa? B, tuoko tää mulle hyvää oloa? Koska se hyvä olo, hyvä fiilis pitäisi tulla aina ruoasta. Ne on aika hyviä semmoisia. Ja sitten kolmanneksi, että kun mä syön tätä ruokaa pitkässä juoksuvälissä, niin tuleeko mulla tosi paljon himoja? Tuleeko mulla esimerkiksi sokerihimoja tai mihinkään muutenkaan? Ja jos tulee, niin on hyvä miettiä se, että miksi sieltä ehkä tulee. Syönkö ehkä liian vähän? Syönkö ehkä liikaa sokereita? Syönkö liikaa karkkeja sun muita? Nämä on tämmöisiä asioita, mitä on hyvä fiilistä. Mutta ehkä se tärkeä juttu, mitä mä haluan sanoa ruokailusta, että ota siihen semmoinen rento suhtautuminen, jaa sitä hyvien ystävien kanssa, niin sillä pääsee ihan tosi tosi pitkä. Hyvä. Sitten kysyttiin sitä, että mitä kaikkea on harrastanut, ja se on kyllä niin loputtoman pitkä lista, että mä en sitä nyt käy kokonaisuudessaan läpi, mutta voitte Markukselta vaikka vähän kysellä, että mitä kaikkea on tullut touhuttua, mutta itse on pyrkinyt siihen, että mä oon nyt täytän tässä parin kuukauden päässä 37 vuotta, niin pyrin siihen tässä hetkessä, että tekisin mahdollisimman monipuolisesti asioita. Mä pyrin tekemään semmoisia asioita, missä mulla on hauskaa. Mä pyrin tekemään semmoisia asioita, mitkä kehittää mua. Ja mä pyrin vielä semmoisia asioita vähän tuomaan mukaan, että se homma pysyisi monipuolisena. Nyt jos sä mietit, niin helposti me jäähän ehkä johonkin liikkumiseen kiinni. Ja nyt jos mä tekisin tämmöistä lyöntiä koko ajan, olisi se vaikka tennis tai mikä tahansa, niin kaikki ymmärtää, että on aika yksipuolista. Ja helposti sitten, jos me liikutaan yksipuolisesti, niin siitä voi tulla vammoja meidän kehoon, siitä voi tulla toispuoleisuutta, saattaa olla toinen käsi vahvempi kuin toinen. Nämä on sitten kokonaisuudessa vaikuttaa siihen meidän kykyyn liikkua pitkässä aikavälissä. Itse pyrin täyttämään sen päivän tai viikon tai kuukauden sille, että siellä olisi jotain voimaharjoittelua, mitä en tehnyt nuorempana, tämä on vasta tässä 3-2-3-3 aloin tekemään sitä, koska mä oon keskittynyt aina aika vahvasti niihin taitolajeihin. Se on se ollut sitten pallopeli tai tanssi tai laskettelu tai mikä tahansa, niin ne on aika pitkälti siellä taitopuolella. Ja sitten voimapuoli on semmoinen, mitä tuli nuorempana aika paljon laiminlyötyä. Ja se, jos menisin taaksepäin, niin sitä ottaisin vähän mukaan. En pää tavallaan keskittymisenä, vaan oheistoimintana, että pysyisi muuten paikat sitten kunnossa. Mutta joo, voima on semmoinen, liikkuvuus. Liikkuvuus on mulle tosi tärkeää, varsinkin kun vielä silloin tällöin tulee tanssittua. Ne hyvät pystyy liikkuu joka suuntaan. Ylös, sivuille, alas, taaksepäin, ihan joka suuntaan. Ja liikkuvuuteen mä nuorempana tein aika paljon venyttelyä, mutta mä en enää venyttele juuri ollenkaan, vaan pyrin enemmänkin tekemään liikkumista, jossa tulee semmoisia vähän enemmän äärirajoilla olevia liikkeitä. Ja nämä liikkeet mä yleensä teen aika hitaasti, hallitusti, ja se on tuonut aika paljon positiivisia tuloksia siihen, että esimerkiksi jos miettii venyttelyä, niin venyttelylläkin on paikkansa. Se ei missään nimessä ole täysin huono, mutta esimerkiksi itse nuorempana tein venyttelyä silleen, että kylmiltään tosi paljon ääripitoja, niin se ei välttämättä ole ihan se paras mahdollinen tapa, jos haluaa pysyä kunnossa. Eli tämmöistä liikettä, esimerkiksi lattialla ryömimistä, jooga, harjoitella vaikka painia juttuja, mitä painia tekee, eli siltoja paljon, erilaisia asentoja, missä sä saat hallitusti vietyä sitä omaa liikelaajuutta vähän isommaksi. Tämä on ehkä vähän
voi olla semmoinen iso konsepti, että vaatisi enemmän näyttämistä, mutta nämä on muutamia ajatuksia, mitä pohdittavaksi. Liikkumisessa mulle myös nykyään on tärkeää tosi paljon se, että mahdollisimman paljon ulkona. Eli raitis ilma on mulle tosi tärkeä. Ja esimerkiksi jos mä haluan niin kuin hyvää oloa, niin ihan jo se, että kävelylle ulos, niin se on aika varma tapa semmoinen saada itsensä hyvälle fiiliksille. Ja toki tykkää myös siitä, että pääsee haastamaan itseään, että kaikenlainen tämmöinen uuden oppiminen on mulle tosi tärkeä. Tykkään paljon erilaisia kehojuttuja, tykkään jönglööraille, tykkään harjoitella erilaisia temppuja käsillään. Eli se, että on jotain koko ajan, mitä on uutta opittavaa. Heti kun me ollaan jossain semmoisessa liikkumisen muodossa, missä me osataan kaikki, niin siitä tulee aika tylsää nopeasti. Eli haasta ittees silleen sopivalla tavalla, opettele uutta, uskalla tehdä muitakin liikuntalajeja kuin sitä yhtä lajia. Tämä on tosi tärkeää, varsinkin jos sä haluat, että sun keho on hyvässä kunnossa 10, 15, 25 vuoden päästäkin. Ja se voi nyt tuntua tosi kaukaiselta, eikä välttämättä ole niin iso kiinnostus, mulla ei ainakaan ollut, mutta se on ihan tosi tosi tärkeää, että me tehdään monipuolisesti. Jos mä mietin itseäni, niin nuorempana, se, että mä tein vaikka koripalloa, pelasin paljon, niin se itse asiassa auttoi mun tanssimistakin aika paljon. Eli näillä erilaisilla lajeilla on myös sitä, joilla on, että ne auttaa myös sitä toista lajia aika paljon. Eli rohkeasti vaan monipuolista liikkumista, uskalla kokeilla kaikkea. Mä oon itse tehnyt ihan kyllä niin lajista laitaan, että kaikki pallopelit, on hiihtänyt, on hypännyt mäkeä, on laskenut vapaa laskua, on tanssinut, on surffannut, mitähän sitä ei olisi tullut tehtyä. On tehnyt voimaharjoittelua nykyisin, eli aika laajasti kaikenlaista. Seuraava kysymys. Millaisia tukitoimia olisit toivonut harrastuksesi ympärille? Aika iso kysymys ja erittäin hyvä kysymys kyllä. Mä olisin ehkä toivonut sitä, että olisi jollain tavalla tullut myös sitä keskustelua tämmöisten harrastusten ympärille, että ne ei tarvitse olla kaikki kaikessa ja silti niihin voi panostaa kaikkensa. Ja mitä mä tarkoitan tällä, niin ehkä nuorempana itse kuvittelin, että kunhan mä oon hyvä tässä tanssimisessa tai kunhan mä oon hyvä tässä koripallossa tai laskettelussa tai missä tahansa lajissa, niin sieltä mä saan sen hyväksynnän. Silloin muut tykkää musta ja niin kuin, silloin mä oon niin kuin riittävän hyvä ihmisenä. Ja mä olisin ehkä kaivannut sitä, että joku olisi sanonut mulle, että Teemu, sä oot ihan hyvä jo nyt ihmisenä. Se, että sä oot hyvä tanssissa, niin ei tee susta yhtään parempaa ihmistä, kun sä oot jo nyt tosi hyvä. Sä riität. Että tämmöistä keskustelua, mä luulen, että mä olin vähän kiinni semmoisessa ajatuksessa, että mulla pitää hankkia jotenkin se ihmisarvostus siitä, että mä oon hyvä jossain lajissa. Ja se ei mene niin, sä et koskaan, jos sä oot täällä samalla polulla, aika moni on, niin se on hyvä ymmärtää jo tässä vaiheessa, että se ei koskaan tuu sieltä. Se tulee loppupeleissä siitä, että me pysähdytään itse ja me sanotaan, että hei, mä riitän. Ja se voi tuntua vielä kaukaiselta, tai sitten ei, mistä mä tiedän. Voitte olla huomattavasti nopeampia tässä polussa. Mä tajusin sen vasta 30 ikävuoden jälkeen, että perhana, mähän riitän tämmöisenä. Iso asia, mutta hyvä fiilistellä sitä. Sitten seuraava kysymys oli, että miten mun paikkani kestää esimerkiksi tanssimista ja muutakin liikkumista. Niin vähän oikeastaan mä sanoin jo tuossa, eli mä pyrin panostamaan tosi paljon perusasioihin. Eli esimerkiksi se, että voima ja liikkuvuus, monipuolinen liikkuminen, ne on kaikki avaimia siihen, että se keho pysyy jokseenkin kunnossa. Ja yksi ehkä, mikä siihen voi myös sanoa, on se, että levon merkitys. Lepohan on semmoinen asia, että nuorempana tätä tuli tosi vahvasti itse laiminlyötyä ja halusi tehdä enemmän ja halusi treenata ja mennä heti treenaamaan uudelleen. Ja se maltti ei oikein ollut siellä mukana. Mutta lepo on semmoinen asia, missä me kuitenkin sitten kehitytään, missä meidän kudokset kasvaa, lihakset kasvaa, muisti pääsee palautumaan, kun nukutaan hyvin, niin aivot prosessoi sieltä sitä uutta opittua taitoa esimerkiksi, mikä on tullut. Eli se lepo on ihan tosi tosi tärkeää. Ja lepo ei aina tarkoita sitä, että me vaan istutaan ja katsotaan TV:tä. Se voi tarkoittaa sitä, että me käydään kävelyllä, me käydään ehkä hyvän ystävän kanssa koiraa viemässä tai mitä tahansa. Tosi kevyyttä semmoista hyvää palauttavaa liikettä mä suosittelen jokaiselle. Mä teen itse tosi paljon myös syväkyykkyjä ihan omalla keholla välillä myös painojen kanssa, mutta päivittäin tosi paljon on kyykkyasennossa, joka avaa tosi mukavasti tuota lantiota ja sieltä tietyllä tavalla vahvistaa niitä kudoksia, niin tosi oleellinen.
Toinen, mitä pyrin viikoittain tekemään, on roikkuminen, eli just tangosta roikkuminen, varsinkin jos on koneella paljon, niin menee tämmöiseen asentoon. Se, että saa itsensä roikkumaan, niin auttaa tosi paljon tämän alueen aukeamista. Tosi suositeltava. Siihen sitten yhdistettynä järkevä voimatreenaaminen 2-3 kertaa viikossa, paljon ulkonaoloa, monipuolista liikkumista, niin aika hyvin paikat pysyy kunnossa. Ja sitten itse asiassa tähän aika hyvin liittyen on myös se, että miten käsittelen loukkaantumisia ja epäonnistumisia. No ensinnäkin se, että mun mielestä tässä hetkessä mä en näe, että on edes epäonnistumisia olemassa. Ja jos me pystyttäisiin semmoinen ajatusmalli ottaan, että ei ole olemassa epäonnistumisia, on vaan erilaisia tapoja, missä sä näet, että missä sä voit kehittyä, niin mä uskon, että me uskallettaisiin kokeilla enemmän. Yksi semmoinen, mitä mä luulen, että meidän tämä yhteiskuntakulttuuri on antanut meille vähän ehkä tuonne aivoihin, on se, että sulla pitäisi olla heti hyvä jossain. Mikä on kyllä aika outo ajatus, jos multa kysytään. Se hyvyys, se taito, mestaruus tulee sillä, että sä teet tosi paljon niitä asioita ja sä uskallat epäonnistua siinä, että se ei menekään se pallo aina joka kerta tai sinne maaliin tai minnekään, mitä tahansa. Se syöttö ei aina menekään perille. Sä et ole aina pokaaleilla jossain sun lajeessa, vaan se tulee siitä, että sä oot oikeasti itse fiiliksissään siitä, mitä sä teet. Sä uskallat epäonnistua ja sä uskallat tulla vahvemmaksi tietyllä tavalla siinä, että ei se haittaa, että sä epäonnistut. Ei se tee susta yhtään huonompaa ihmistä, eikä myöskään siinä lajissa. Et mun mielestä se on itse asiassa tosi tärkeä taito, että meillä tulee epäonnistumisia, koska sitä kautta me kasvetaan ihmisenä ja me opitaan suhtautumaan siihen, että tulee aina se päivä, kun joku on sua parempi tai joku on sua vahvempi tai mitä tahansa. Se on ihan tosi tosi oleellista. On tosi vaikea olla maailman paras jossain lajissa. Jossain on aina se, joka tulee sitten viemään se sun paikan. Ja sen takia, jos me sitä pelätään, sitä epäonnistumista, että joku on meitä parempi tai me itse epäonnistutaan, niin me ei oikein voida tehdä mitään. Sitten me voidaan mennä yhtä hyvin kotiin ja istua ja ajattelemaan, että no mä kuitenkin epäonnistun. Mä suosittelen, että opettele epäonnistumaan. Mä tiedän, että se on tosi nihkeitä välillä, varsinkin jos olet jossain pelissä mukana ja tulee epäonnistumisia ja häviät ja se tuntuu tosi pahalta, mutta ne on tosi tärkeitä kokemisia. Nyt kun mä mietin omaa historiaa, niin mä oon hävinnyt ja epäonnistunut ihan tosi paljon. Ja ne on mulle ollut semmoinen lahja, jossa mä oon itse asiassa pystynyt sitten pikkuhiljaa ihmisenä kasvamaan. Ja nuorena mä en todellakaan ollut mikään hyvä häviön, tappion tai epäonnistumisen tai loukkaantumisten tietyllä tavalla hyväksyjä, mutta ne kuuluu tähän elämään jollain tasolla kaikki. Vaikka sä et olisi huippu-urheilijakaan, niin sulle tulee epäonnistumisia joka tapauksessa elämässä. Ne ei haittaa. Ne on sun mahdollisuus kasvaa ja viedä sitä hommaa eteenpäin. Ja mitä loukkaantumisiin tulee, niin toki ne on varsinkin nuorempana, jos sulla on tosi semmoinen selkeä tarkoitus ja fokus ja keskittyminen, että sä haluat olla maailman paras hiihtäjä tai vitsi sählynpelaaja tai mikä tahansa, niin totta kai sä haluat treenata, sä haluat kehittyä, sä haluat viedä sitä hommaa eteenpäin. Sitten voi olla, että niitä loukkaantumisia ehkä tulee sinne. Mulla esimerkiksi, kun niitä tuli nuorempana, ne oli tosi nihkeitä, oli jotenkin tosi silleen tuntut, että joutuu luopumaan jostain. Mutta nyt kun näin kohta 37 vuotena katsoo näitä asioita, niin mulle loukkaantumiset on kans ollut, ne on ollut lahja. Esimerkiksi se, että miksi mä nuorempana loukkasin tanssissa breikissä esimerkiksi itse, liittyi siihen, että A, mä treenasin liian paljon, lepäsin liian vähän, eli se suhde oli huono. Mä treenasin liian kovalla tavalla, eli toisin sanoen mä en kuunnellut mun kehosignaaleita. Mulla oli tosi monesti joku paikka kipeä, mutta mä en välittänyt siitä, mä vaan treenasin. Eli keho antoi mulle jo vinkkiä, se antoi tavallaan merkkiä, että hei, täällä ei nyt ole homma kunnossa, että jos sä jatkat tätä hommaa, niin tämä paikka menee hajalle. Ja tämä on tosi tärkeää mun mielestä olisi tuoda tätä, että me pystytään harjoittelemaan, me pystytään menemään järkevästikin eteenpäin, jos me kuunneltaisiin vähän meidän omien kehon signaaleita. Silloin kun sä oot väsynyt, sä oot treenannut jo 6 päivää putkeen, niin ei se keho välttämättä odota sua, että vedät taas päivä kovaa. Ehkä se odottaa, että hei, sauna tänään, käy vähän luonnossa kävelemässä, käy ehkä uimassa, käy porealtaassa, jotain tämmöistä. Käy kylmässä joko avannossa tai sitten kylmävesialtaassa, että se keho pääsee palautumaan. Nämä on tosi tärkeitä asioita miettiä, että niin kuin ehkä se loukkaantuminen tulee vaan meidän omasta tavasta toimia kehoa kohtaan.
Ei välttämättä se, että nyt vaan vahingossa tulee. Ehkä se tuli sen takia, että sä oot liikaa rääkännyt sitä kehoa. Tämä olisi mulle ollut nuorempana tosi iso oppi, mutta ehkä jossain vaiheessa näitä alkaa itsekin oppimaan sitten. Mutta se suhtautuminen nykyisin on enemmänkin se, että pyrin kuuntelemaan kehon signaaleita jo ennen sitä loukkaantumista, että sitä loukkaantumista ei tulisi. Ja epäonnistumiset, ne kuuluu elämään, opetellaan elämään niiden kanssa. Ja mikä sitten motivoi mua harjoittelemaan? No aika vahvasti tässä hetkessä hyvinvointi, oma jaksaminen, vahvistuminen, monipuolistuminen. Nämä on ehkä semmoiset pääteemat, mitä nousee tähän. Eli ei niinkään se, että mä olisin jossain laissa paras, vaan mulla on tosi mahtavaa se, että keho on semmoisessa kunnossa, että mä oikeasti pystyn tekemään melkein mitä vaan. Ja silleen, että se on aika lailla hauska. Mä pystyn tästä lähteä vaikka saman tien laskettelemaan ja ottaan pari volttia siihen alle. Ja ne ei ole mitään hurjimpia juttuja enää tässä ajassa, mutta ne on mulle semmoisia, että vähän mahtavaa, että mä voin oikeasti tehdä mitä vaan. Ja silleen, että se tuntuu oikeasti tosi hyvältä. Ja mä itse oon aika vahvasti siihen hyvinvointiin keskittynyt ja itse oon tosi kiinnostunut esimerkiksi hormoneista, omasta jaksamisesta, omista aivoista, omista fiiliksistä. Ja liikkeen avulla itse asiassa niitä kaikkia voi tukea. Järkevä harjoittelu, järkevä lepo, hyvin syöminen ja yleensäkin tietyllä tavalla semmoinen elämässä rauhoittuminen auttaa siinä, että sä saat liikkeestä aika hyviä fiiliksiä. Eli nämä on semmoisia, mitkä motivoi mua. Ei niinkään se, että on jossain laissa paras, vaan se, että mulla on oikeasti itsellä hyvä fiilis. Ja sitä kautta mä voin ehkä tehdä sellaisia asioita, mitä mä oikeasti tässä elämässä haluan tehdä. No mennä sitten liikkumisen ulkopuolella, mitkä mulla on niitä tärkeimpiä asioita. No mä teen sellaista työtä, mä teen aika paljon tätä, että pääsen ihmisten kanssa juttelemaan. Yleensä kasvotusta, mutta tänään ollaan tälleen teknologian välityksellä, niin mua motivoi se, että nähdä ihmisissä positiivinen muutos, nähdä ihmisissä se, että niillä syttyy joku innostus, on se sitten liikkumiseen tai oman itsensä huolehtimiseen, tai se, että ne tajuaa, että perhana mä en ole 10 vuoteen pitänyt itsestä huolta, tai sitten, että mä en ole 10 vuoteen oikeastaan mun tärkeille ihmisille sanonut, että ne on mulle tärkeitä, niin näiden oivallusten näkeminen mun asiakkaissa on se, mikä inspiroi tosi paljon. Mä teen tällä hetkellä aika paljon miesten kanssa työtä, ja miehet on tietyllä tavalla ollut semmoinen nukkuva ihmiskunta ehkä, ja nyt miehetkin on herännyt, niin se inspiroi mua tosi paljon. Myös mun omat rakkaat, eli mun oma perhe, inspiroi ihan valtavasti, ja nämä kaksi asiaa yhdistyy aika mukavasti, eli se, että mitä mä teen työkseni, on aika paljon myös sitä, että mitä mulla on hyvä tehdä omassa elämässäni, eli panostaa tärkeisiin ihmissuhteisiin, panostaa rakkaisiin ihmisiin. Ja viimeiseksi, että haluan antaa jonkun vinkin urheiluluokan oppilaille. No ensinnäkin ihan super iso kiitos näistä kysymyksistä. Toivottavasti näissä oli jotain järkeä ja jotain konkreettistakin saitte näistä, että paljon tämmöistä diippiä höpinää ukkelilta täällä, että toivottavasti saitte tästä irti. Mutta ehkä semmoisia, mitä mä haluan sanoa vielä tähän viimeiseksi, on se, että tehkää sellaisia asioita, mistä teille tulee hyvä fiilis. Ei ole mitään järkeä puskea, ei ole mitään järkeä tavoitella semmoista, että minusta tulee paras. Jos se on sun polku ja sä oikeasti nautit siitä, niin anna mennä, mutta ei ole mitään pakkoa siihen. Et enemmänkin liiku, tee semmoisia asioita, mistä sulle tulee hyvä fiilis. Opettele ja oo avoin muillekin asioille, kun siitä, jos teet vaikka yhtä liikuntamuotoa, niin oo avoin sille, että no, mitäs nämä muut liikkumismuodot on ja mitäs nämä muut ihmiset ehkä ajattelee, mitä ne tekee. Ja mitä enemmän me ollaan avoimimpia, niin sitä enemmän meillä on mahdollisuus oppia ja kasvaa. Ja yleensäkin se, että opetellaan rentoutumaan. Et suomalainen yhteiskunta on helposti sitä, että se suorittaa. Ja mun mielestä yksi tärkeimpiä asioita tässä ajassa on se, että rentoudu, relaa, pistä puhelimen hetkeksi kiinni, katsele vaikka ulos, käy kävelyllä. Käy luonnossa, käy hyvien ystävien kanssa vaikka kahvikupposella. Tämmöisiä asioita, me päästään relaamaan ja olemaan oikeasti hyvien asioiden äärellä, niin mä luulen, että niillä pääsee aika pitkälle. Tsemppiä teille, ihan mahtavaa ja iso kiitos Markukselle, että otit yhteyttä ja saatiin tämmöinen pieni tuokio tässä aikaiseksi. Niin toivottavasti näistä oli apua ja jos heräs vielä lisää kysymyksiä, niin saa olla ehdottomasti yhteydessä ja kurkkailla, että mitä vielä löytyy semmoisia asioita, mitä voidaan ehkä yhdessä jakaa. Jos haluatte meikäläistä seurata, niin Teemu Syrjala
löytyy Facebookista ja Instagramista löytyy Teemu Syrri. Eli J sinne vielä tulee, niin näillä pääsee aika pitkälle. Myös YouTubesta Teemu Syrjällä löytyy muutamia juttuja, jos haluatte mennä vielä syvemmälle tasolle tässä ihmisolemisessa. Ei muuta kuin iso kiitos ja tsemppiä talveen, tsemppiä liikkumiseen, tsemppiä opiskeluihin. Tehkää niitä asioita, mitkä teille on tärkeitä, niin hyvä tulee. Ei muuta kuin tsemppiä ja kiitos tästä. Moi.